Moikka! Ihan että tervetuloa uuden vlogin pariin. Mä ajattelin aloittaa nyt tällaisen viikonloppuvlogin. Ihan super ihania juttuja tulossa tänä viikonloppuna. Mä ajattelin tehdä omenahilloa ensimmäistä kertaa itse. Sitten mulla on teille syksyarvonta. Ja siellä on maailman ihanin syksysää. Siellä lehdet putoilee hiljakseen. Aurinko paistaa ja tuulee silleen sopivasti. Siellä ei ole liian kuuma eikä liian kylmä. Mä tässä just lopettelin työt ja nyt ajattelin tehdä mulle foam pumpkin spice laten. Mä astin sitä baristaan sellaista pumpkin spice kauramaitoa, niin kokeillaan tehdä maidon vaahdottimella siitä sellaista oikein vaahtusta maitoa, mitä voidaan sitten laittaa siihen kahvin päälle. Sitten olisi vähän puutarhahommia ja noita sadonkorjuujuttuja, ne jatkuu vielä. Sieltä tulee ihanasti satoa vieläkin. Mutta pääsette mukaan nyt uuteen viikonloppu syksyfiilistelyvlogiin. Ihana kun oot täällä ja muista tilata mun kanava, jos et ole muuten vielä tilannut. Mä huomaan, että moni teistä kattelee näitä videoita. Milo haluu ulos. Milo, tuli tänne. Onko siinä YouTube-ystävä? Minä sanoin. Mut niin, monet teistä kattelee näitä videoita ilman, että te olette tilannut. Ja se auttaa mua ihan hirveästi. Niin muistakaa tilata ja tykätä tästä videosta. Ja mielellään kommentoida myös jotain, niin se auttaa aina super paljon. Mutta tervetuloa uuden syksyisen videon pariin. Ihan super söpöt tällaiset oikein fluffy korvikset. Mä en muista mistä mä nää ostin, varmaan Zarasta. Olisiko ollut ennen häämatkaa. Sitten on Lindexin tämmönen neuletakki. Ja sitten mä oon näköjään jotain kahvia saanut jo tuohon, mutta tällainen ihan vaan basic toppi. Ihanan cozy asu. Ja mä ostin Bauhausista tän ruukun, mun pitäisi laittaa toi vertti oksa tähän ruukkuun, niin mä saan mun officeen sit vähän vehreyttä. Mä tulin tähän ulos nauttimaan pumpkin spice laten, koska täällä on niin ihana sää. Ihan super ihana lämmin. Mä ajattelin tulla vähän höpöttämään. Siis mun on pakko sanoa iso kiitos teille, että teitä on tullut taas ihan hirveesti jostain lisää. Mun mielestä on niin ihana, että useampi teistä on löytänyt mun kanavan ja siellä on tosi paljon samanhenkisiä tyyppejä, on tullut niin ihania kommentteja. Mä oon jotenkin niin innoissani nyt syksystä ja ylipäänsä tästä elämästä täällä kodissa. Tuntuu, että nyt on vihdoinkin alkanut löytää sellaisia rutiineja ja tässä on ollut paljon just sopeutumista ja kaikkea, niin nyt alkaa tuntua semmoiselle ihanalle arki. Mutta mä oon oikeesti niin innoissani tästä viikonlopusta, koska mulla on niin paljon ihania noita suunnitelmia. Mä tässä just nautin tätä mun pumpkin spice lattea, juukset suussa. Ja sit mä ajattelin
aloittaa sen pöytäprojektin. Sitten pitää syödä kyllä jossain vaiheessa, koska mun mies tuli just töistä kanssa kotiin. Oh, tästä tuli niin hyvää. Nyt kun täällä ei ole mitään tommosia espressohossia tai Starbucksia lähellä, niin pumpkin spice latte kotona tehtynä, niin on se juttu. Mut mä oon niin nauttinut kyllä asua täällä maaseudulla. Oikeesti tätä vaan joka päivä on niin kiitollinen tästä. Mutta tuntuu, että tää elämä on just mulle tarkoitettu enemmän kuin mikään kaupunkielämä. Naapurit ajaa mönkkäreillä, jos kuuluu jotain ääniä, mutta mitähän kaikkea mun piti höpöttää teille. Niin, hei, mä ajattelin, kun muutama teistä on kommentoinut syksyreseptijuttuja näihin mun kommentteihin, niin jos teillä on jotain hyviä joko syksyreseptijuttuja tai sitten missä kannattaisi vierailla syksyllä. Mähän tein viime vuonna sen videonkin. Mä linkkaan sen tuohon alas, niin kannattaa käydä kattoo, jos on puutetta syksyaktiviteeteista. Mutta voitte laittaa tuohon kommentteihin, että mikä on lemppariasia, mitä tehdä syksyllä. Mun ihan lemppareen, mihin ei tarvii rahaakaan, on just se, että menee vaan luontoon ja fiilistelee näitä sesongin muutoksia, mitä näkyy. Just kaikki, kun puiden lehdet vaihtaa sitä sävyä ja näkyy omppuja ja pihlaja marjoja ja kaikki niin kuin ihan vaan se crisp, viileä tuuli, niin se on ihan parasta. Ja sitten maailman jotenkin taianomaisinta on just se, kun ne lehdet putoilee tuolta puista. Siis meillä on tässä niin ihana, jotenkin niin upea tää luonto ympärillä, niin just tonne kalliolle, kun siinä on niitä koivuja, niin se näytti niin taianomaiselle aamulla, kun se aurinko tuli sieltä puiden välistä ja sit niitä keltaisia lehtiä putoili. Se näytti ihan kuin kultahippuja putoilisi puista. Mutta kommentoikaa teidän parhaimmat syksyvinkit tuohon kommentteihin, niin voidaan jakaa inspistä. Mä haluaisin ekaa kertaa kokeilla sitä pumpkin spice piirakkaa, koska sitä mä en ole ikinä vielä kokeillut. Ja nyt kun noit kurpitsoja on alkanut valmistua, mitä mä oon siemenestä kasvattanut, niin mä luin, että se lajike on just tarkoitettu ruoanlaittoon ja leipomiseen myös. Onneksi, koska mä jotenkin yhdessä vaiheessa kuvittelin, että ne oli koristekurpitsoja. Mutta mä tarkistin sen niistä, niin me voidaan tehdä siitä itse sellaista pumpkin pyreetä. Niin mä ajattelin sit kokeilla kaikkia kurpitsareseptejä ja itse tehdä niistä. No niin, söpöjä tällaisia ihan minejä. Ihan sormenpään kokoisia. Hienosti paistaa kassimaalle aurinko. Mä voisin kiertää teidän kaa tonne etupihalle. Siellä on nimittäin niin ihana se maisema, niin mä haluan nauttia tän kahvin siinä. Koristuksen tähän meidän etupihalle, koska tää näyttää niin jotenkin semmoselle ei-syksyselle. Mä ajattelin askarella tohon kranssinkin jossain vaiheessa, mutta aloitetaan nyt näistä. Mä leikkasin vähän pihlajan oksia tohon, sit mä laitan kynttilän tonne lyhtyyn. Ja sit mä löysin, mulla on toi mun vanha puutarhakori, mistä on rikki toi kahva, niin mä leikkaan sen pois. Ja laitetaan nää tuoksuvat potpurijutut tohon koriin. Ja sitten mä laitan jotain käpyjä, katsotaan mitä muuta mä keksin. Mut vähän syksyisemmäksi tää etuosa. Thank you.
Hienoa lauantaita. Nautin just kahvin täällä etupihalla. Tää on mun lemppari katsella, kun ne lehdet putoilee puista. Niin, mutta ei ole sen näköistä. Mä ajattelin kohta alkaa tekemään sitä omenahilloa, koska mä en eilen kerennyt. Ja sitten tehdään semmonen, lopuksi semmonen syksyn simmerpot, mikä tosta ihanaa tuoksuu kotiin. Kokeillaan, jos se onnistuu. Miten hyvä! Nyt onnistui tosi hyvin. Oi vitsi. Aivan ihanaa. Tää on jopa ehkä silleen liian makeeta. Tai ei voi sanoa liian makeeta, mutta kuitenkin niinku, et en lisäisi yhtään. Ja vitsi, tästä voisi tehdä erilaisia variaatioita. Mun tulee heti mieleen kaikki just. Kun lisää vähän vaniljauutetta, saa vähän vaniljaisempaa. Tai sit vähän jotain maustetta, mut siis aivan super ihanaa. Ihanaa, että onnistui. En kestä. Ihanaa, että onnistuttiin hyvin. Nyt saadaan lettujen päälle oman maan ompuhilloa. Nam. Todellakin suosittelen tuota reseptiä. Mä linkkaan sen tuohon kuvausboksiin, niin ehdottomasti kannattaa kokeilla. Moikka ihana! Tänään on lauantai. Me lähdetään kohta vähän kaupoilla käymään. Pitää tehdä ruokaostoksia ja sitten käydään Tukmanissa ja Rustassa. Mutta me käytiin äsken hakemaan postia. Tuli niin hyviä uutisia. Mä oon haaveillut markkinoista. Ja sit mä just puhuin Stapelle viime viikolla, että vitsi kun täällä ei oo mitään markkinoita tai mitään täällä, missä me asutaan. Mut nyt on markkinat tulevana lauantaina, niin mennään sinne sitten Sweet Facesin kanssa myymään. Mä oon niin innoissani. Siitä tulee, mun mielestä markkinoista tulee aina se niinku semmonen syksyfiilis. Ja siellä on kaikkea muutakin happeningia. Siellä oli makkaranpaistoa, sit oli jotain traktoriajelua ja mitä kaikkea. Siellä on myynnissä kaikki leivonnaisia ja käsitöitä ja vaikka mitä. Mutta mä updateaan Instagramissa sit lähempänä siitä lisää. Ois ihana, jos tuutte moikkailemaan ja ostamaan ihania meidän tuotteita. Mutta siitä lisää myöhemmin. Mutta
Mä keitin just kahvit, niin nyt lähdetään kaupoille. Mä luen vähän mainoksia, että jos sieltä löytyy jotain, mitä me tarvitaan, ja sit mennään. Täällä on tämmösiä kittejä, missä voi maalaa oma kuppit. Miten se syö jää? Miten ihania. Ihana, kun Suomeenkin tulee. Siksi juttuja. Mä oon ihan hämilläni, että Suomeenkin tulee näitä aivan ihania.